Morjesta kaikille. Tänään meillä on vieraana Provad Oy:n hallituksen puheenjohtaja ja operatiivinen johtaja Korppajoksen Tomi Korppi. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia. Kiva, kun sain tulla. Mahtavaa, kun pääsit paikalle. Te olette erittäin vahvasti profiloitunut asiakaspalvelun uuden ajan tuojana. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa ja mikä on tavallaan tämä agenda, mistä tänään keskustellaan? Joo, eli mä voisin ajatella näin, että kun asiakaskokemuksesta on tullut aika kova topikki, niin puhuttaisiin tänään asiakkaan paremmasta palvelemisesta yleensä. Just ja näin. Asiakaspalvelusta ja tosiaan Provadin kuviot oikeastaan on sellaisia, että me ollaan tunnettuja siitä, että me ollaan näitä asiakaspalvelujärjestelmiä rakennettu tässä vuosia. Onko sitten, mikä tähän on johtanut, että onko asiakkaat muuttunut vai onko firmat muuttunut vai mikä on muuttunut? No tietysti se, että nythän eletään tätä asiakkaan aikakautta, eli valta on siirtynyt asiakkaille, mikä ei ole kellekään yllätys, kaikki puhuu siitä ja se alkaa olla totta. Mutta samanaikaisesti, kun valta on siirtynyt näille asiakkaille, niin se on vaikeutunut sen asiakkaan palvelu sen yrityksen kannalta, koska kanavia on tullut lisää, prosesseja on tullut lisää ja se asiakkaan vaatimustaso nousee koko ajan. Niin silloin tavallaan se teknologia ja se yrityskulttuuri pitää tukea sitä. Ne on myöskin esteitä samanaikaisesti, sekä se teknologiaesteet että yrityskulttuuriin liittyvät esteet on niin kuin tullut esille siinä samalla, ja niitä me taklataan koko ajan. Mikä voisi olla niinku esimerkkinä tämmöisestä niinku erittäin tyylikkäästi hoidetusta prosessista, tavallaan sen vaiheista, ja mitä eri kanavia tänä päivänä yleensä niinku liimataan yhteen? Iso juttu, mitä tällä hetkellä niinku esimerkiksi mun työpöydällä on perinteisen asiakaspalvelu ja sitten verkon kytkeminen toisiinsa. Ja. Ne on nyt nykyään aika paljon, e-commerce on erillään ja perinteinen myynti on erillään ja asiakas voi valita niinku digipalveluista tai sitten soittaa sinne asiakaspalveluun. Ne on niinku eri osastot ja eri jutut, jolla ne on hoidettu. Se on tärkeä juttu miettiä, että sekä niinku se webbi että se perinteinen asiakaspalvelu juttelee keskenään. Ja siinä esimerkiksi on varmaan syy, miksi niin kuin mä istun esimerkiksi täällä sun kanssa juttelemassa. Ja. Mikä sitten sen niin kuin suurimmat hyödyt? Totta kai niin kuin itse ajattelen myynnin kannalta, niin miten esimerkiksi myynnin kannalta voidaan niin kuin saada ja minkälaisia kokemuksia siitä? No, ne on aika merkittäviä, koska kun sä oot laittanut tämän asiakkaan niin kuin palvelupolun kuntoon, niin me käytetään meidän bisneksessä tämmöisiä perinteisiä termiä kuin inboundi, eli asiakas on meihin yhteydessä jotenkin päin, tai outboundi, eli me ollaan sitten asiakkaan jotenkin päin yhteydessä. Niin jotta siitä tulee niin kuin lisäarvoa tuottava sille asiakkaalle, niin se pitää olla oikea-aikainen ja se pitää olla oikealla sisällöllä tuotettu. Ja silloin tavallaan se asiakas palvelee, kun se tuntee, että sen asia tulee hoidettua tai että me osataan oikeaan hetkeen tarjota sille oikeaa lisäpalvelua tai muuta. Niin se tuntee vaan semmoisen fiiliksen, että hei, tämähän meni mukavasti, smoothisti, joustavasti, helposti. Ja se, mitä siitä seuraa, niin se tietysti niin kuin isoimmat jutut on se, että se pysyy lojaalina sille firmalle. Mm. Se on yleensä firmojen isoin ongelma, eli perälauta vuotaa. Ja. Toinen juttu on se, että se suosittelee kavereilleen sitä palvelua, koska se on saanut hyvää ja helppoa palvelua. Mm. Ja tietysti kolmas on se, että se tarttuu tämmöisiin lisäostojuttuihin tai lisämyyntijuttuihin, mitä se firma nyt sitten keksiikään sille. Eli ne on merkittäviä ne vaikutukset. Mm. Meillä alkaa tässä pyöreän pöydän äärellä tiimalasissa valumaan hiekka loppuun, mutta vielä tähän loppuun, niin kerro muutama niin kuin tärkein prinsiippi tähän asiakaspalvelun uuteen aikaan siirtymisessä. Että mitä firmojen tulee ottaa huomioon? Joo, no mun mielestä mulla on tämmöinen yksinkertainen 5 kohdan lista, jossa tavallaan niin kuin pitää vaan miettiä sen asiakkaan kannalta 5 asiaa, keskeistä asiaa, jotka pitäisi hoitaa. Niin ykkönen on se, että tarjoa sen asiakkaan tai sille asiakkaalle se palvelukanava, jota hän haluaa, ja se palveluaika, jonka hän haluaa. Toinen on se, että tunnista se asiakas siellä
niissä kaikissa kanavissa, ja syy on se, että sen jälkeen kun sä oot tunnistanut ne siellä kaikissa kanavissa, niin sä voit ruveta tarjoamaan niitä palvelupolkuja, eli tavallaan tarjoa se saumaton palvelukokemus sille. Juuri näin. Sen jälkeen oikeastaan neljäs juttu on se, että kun sillä asiakkaalla tulee juttu, joka pitäisi hoitaa, niin hoida se niin kuin kerralla kuntoon nopeasti ja helposti. Ja vitonen on se, että tarjoa tämmöistä tai tuota personoitua palvelua, joka on sille asiakkaalle merkityksellisestä tai merkityksellistä. Niin näistä asioista pääsee niin kuin hyvin liikkeelle. Ja jos tuon viiden kohdan saa kondikseen, niin on jo aika pitkällä niin kuin oman asiakaspalvelun osalta niin siellä kilpailuetu ladulla. Aivan huikeita pointteja. Lämpimät kiitokset haastattelusta ja kiitos Julle, että sain tulla. Oli tosi kiva. Ilo on pelkästään meidän puolella. Jatketaan tätä hyvin alkanutta matkaa. Kyllä. Kiitos. Kiitti. Moro. Morjes. Miten sä näet edelleen kohtaamisen merkityksen tänä päivänä? Paljon puhutaan siitä, että häviääkö myynti, työ ja niin edespäin. Miten sä näet yleisesti? No mullehan se kohtaaminen on kaikki kaikessa. Varsinkin niin kuin näinä aikoina. Kun...